Niin on nyt tällä kesällä. Niin. Osunut riittävästi. Tämä on lähin, mikä löytyy. On siis, se on tosi jees. Kokeillaanko rumpua varo? Virveli. Onks tänään taas ei kanttiin mielellään? Se me kuunneltiin, kato se keikkakin, niin se on itse asiassa, jos et lyö kanttiin, niin soundi on parempi. Siinä on enemmän kosmea tuon virvelin kanssa. Joo. Joo, Tomi. Joo. Joo, rototomit. Sitten otetaan haitsu. Koitapa lyödä siihen crashiin samalla. Joo, anna tulla komppia aivan. Se on hyvä. Yes. Ei tehdä niille mitään. Lykkäät vähän Saskalle haastetta ja pistät kunnolla tempoa. Toi ois kova. Tää on skapaa. Keikkaa kyllä kumpi. Mennäänkö syömään? Mennään. Sieltä mäkin otin tuon. Ei mennä Jonttu, siellä on liikaa porukkaa. Ei, ei. Niin. Pystyis te hoitaa tää? Niin ettei mennä. Niin, missä? Mä voin mennä trubaduuriksi sinne. Hei, pitäis lähteä kohta. Ei vielä. Nyt. Moi. Moi. Näytös tota väliajalla sitten tonne. Joo. Joo. Istuukin virrattu sinua. Ja kotiin pääsee. Pikku breikki. Pieni, pieni. Kuinka pieni muuten? 20 minuuttia. Onks Olli täällä? Olli taisi jäädä tonne. Se on varmaan siellä. Okay. Sasselhoff. Silloin ne punaiset uikkarit ja hirviät rinnat. Time to celebrate the joy of rock and roll. Paljo! Mitä se on? Kolme. Al Pacino. Ei Al Pacino. Joo. Noni, me räätetään tulemaan. Joo. Moro. Kyllä se hyvä teki. Jatketaanko matkaa? Tampereelle. Mitäs pitäis pizzeria löytää vai? Vittu, että on nälkä. Oh. Nukkumaan. Nukkumaan meno aika. Loput pizzat vielä. Yöpalaksi. Väliin vähän tämmöstä. Hyvä oli, aika paha rata. Eihän ollut. Kristian tuplavuoro tänään. Oh, tänään on hikipäivä. No niin. Mä menen tuonne ja sit mä tarvitsen Leena ja Saska. Nytkö? Virtapiuha ja sitten ne XLR. Pieksämäki. Hyvä keikka oli.